Tehdään tässä jaksossa flässäys tähän Bemareissa yleisesti käytössä olleeseen moottorijohdatusboksiin eli MS43. Eli ajetaan sinne oma softa sisään, jonka jälkeen voidaan tehdä sille käytännössä mitä vaan säätöjä. Eli jos sulla on menossa joku budjettiturpotusprojekti tai joku vastaava, niin tästä videosta tulla ihan hyödyllistä tietoa. Mulla niinkään motiivina tämän flässäämisen kanssa ei ole se, että mä saisin moottorin jotenkin säädettyä tai että mä tietäisin jotkut paremmat arvot sille koneelle tai pystyisin jotenkin nostamaan tehoja, vaan enemmänkin se, että mä saan ajoneistolaitteen pois ja ehkä jossain välissä noi taaemmaiset lambdat. Ja tietenkin se, että mä jossain välissä itse opin tämän jutun ja pystyn tekemään sen itse. Ehkä jos tulevaisuudessa mä teen jotain turputusprojektia, niin alkuun saattaisin kokeilla tällä Bemari Umalla Ekulla sitä tehdä. Se on mahdollista ja tiedän, että semmoista on tehty. Eli aika ison osan budjetista tuommoisessa turputusprojektissakin tekisi kunnollinen moottoriohjaus. Ja tässä videolla mulla on ajatus käydä läpi oikeastaan vain semmoiset perusasiat, mitä kaikkea sieltä netistä ei oikein löydy. Jos sä lähdet etsimään tubepätkiä, miten tämä tehdään, sieltä löytyy ihan hirveästi vanhentunutta tietoa. Ja tähän ihan dedikoituneet sivustotkin on aika vaikeaselkoisia ja vaatii aikamoista perehtymistä, että ymmärsi, että mistä on kyse. Tässä alkuun tuli tehtyä myös yksi hankinta ennen tämän aloittamista. Liettuasta tuli paketti, katsotaan mitä siellä on. Sieltä tuli semmonen tupakalta haiseva Eku. Semmosenhan mä tilasin juuri. Sinänsä näissä lähetetään usein mukana avain ja sitten tää ajoneistoboksi, koska nämä on niinku synkassa tässä. Munhan sinänsä mä näillä tekis mitään. Mulla tietenkin on ajatuksena, että tää on tällainen vara-Eku, jota mä uskallan lähteä vähän kokeilemaan flässäämään. Eli ei käytetä sitä auton omaa Ekua ja lähdetä siinä ottaa mitään riskejä. Sitten täällä oli mukana vielä tupakalta haiseva Wunderbaumi. Sitä mä kyllä en tilannut. Tupakalta haisevat paperit. No alkuun pääsemiseksi sä tarvit kannettavan tietokoneen. Mulla nyt sattumalta on tällainen aatamiaikainen kone ja tässä vähän käynnistäminen aina kestää. Mutta kunhan se pyörittää Windows 10. Toinen mitä sä tarvit on tää kaapeli, eli K plus D-kan kaapeli. Ihan todella hyödyllinen, jos ylipäänsä mitään autoja harrastelet, niin tällaisen kaapelin hankkiminen, mikä sopii tuohon OBD2-porttiin. Eli näillä pystyt lukemaan vikakoodeja ja aivan todella helppo asentaa tuo INPA, vaikka sellaisenaan se softa on vähän hankala lukuinen, se on osittain saksankielinen. Muistaakseni ihan parilla kympillä löytyy tuo kaapeli ja kaikki ohjelmat löytyy netistä ilmaiseksi. No sitten tässä mun tapauksessa mä ehdin hankkimaan jo tämän tämmöisen romuttamolta löytyneen Ekun, jotta mä pystyn turvallisesti sitä tässä flässäilemään ja kokeilemaan kaikkea. Jos kaikki menee pieleen, mä voin aina laittaa takaisin sen alkuperäisen ja kaikki taas pelaa. No ihan perusasetuksia, koska tätä kaapelia tietenkään nyt ei saa suoraan tähän kytkettyä. Sellainenkin kyllä onnistuu, jotkut tekee niin, että kytkee näitä pinnejä jonnekin, laitetaan virtaa ja saadaan semmonen penkki setappi tälle. Eli sitä voidaan flässätä kyllä niin, että se ei ole tuolla autossa. Vähän haasteellisempi, paljon helpompi tietenkin. Laitetaan tämä auton kiinni ja täällä kytketään OBD2-portista se tuohon tietokoneeseen. Eli tällä tavalla. Yksi asia, mikä meidän kannattaa tehdä, on laittaa pienellä teholla akkulaturi samalla tuohon päälle, kun tehdään flässäystä. Jos akun jännite pääsee alhaiseksi, niin on lukenut semmoista, että tuo Eku saattaa kesken sen flässäyksen lähteä boottaamaan itseään. Sitten meidän täytyy pari tuntia odotella, että saadaan tämä tietokone käynnistymään. Laitetaan pienempi. Ehkä sitten.
Laitetaan höyrysiilitokrauta. Onko se varmasti hyvä? No on tietenkin, laitetaan vatkaa ja tästä näin. Katsotaanko sittenkin jotain suurta? No katsotaan jo pääsette jotain. Aloitan menemällä tänne www.ms4x.net-sivulle. Sieltä seuraavana esimerkiksi toi First Steps. Mulle itselle ainakin tässä tuli ensimmäisenä vastaan haasteena tavallaan ymmärtää se kokonaisuus. Täällä aletaan puhumaan heti jostain tuning-softwareista, checksum correction ja kaikenlaisia erilaisia vaihtoehtoja, mitä sulla on käytettävissä tähän hommaan. Mutta sen asian ymmärtäminen, että mitä me itse asiassa ollaan tekemässä ja millä jutulla me saadaan siirrettyä näitä ohjelmia tämän purkin ja tietokoneen välillä, millä ohjelmalla ja miten onnistuu taas niiden säätöjen tekeminen. Yksi asia, mikä tässä heti ensimmäisenä, mikä mulle ei missään tapauksessa ollut selvää, että sulla siis voi olla täällä purkissa tietty softaversio, ja se voi olla se sama softaversio, vaikka sulla on eri moottori kyseessä. Eli samalla softaversiolla voi olla usean eri moottorin säätökartat ja logiikat. Tämä koko sivustohan on harrastelijoiden ylläpitämä, eli sinänsä ymmärrettävää, että siellä on hirveä määrä tietoa aika sekavasti ryhmiteltynä. Sun pitää osata poimia sieltä täältä paloja ja osata valita aina oikeaan kohtaan vähän jotain oikeeta. Unohdetaan hetkeksi ne säädöt ja tuunaukset. Lähdetään siitä liikkeelle, miten me saadaan tuohon purkkiin yhteys ja mitä me sillä aletaan tekemään. Eli tässä jutussa kutsutaan flashäämiseksi nimenomaan sitä, että joku ohjelma me siirretään ton kaapelin välityksellä tähän purkkiin ja se softan sisällön tuunaaminen on sitten eri asia. Aloitetaan tuosta First Steps-osiosta, kun sitä lähtee sitä sivua vähän kelaamaan alaspäin. Tuo Software and Tools, löydetään tuolta linkki, että täältä voit ladata nämä flashaus-työkalut. Eli siitä meidän täytyy aloittaa. Mä itse käytin tämmöistä ohjelmaa kuin MS4X Dev Group Flasheria. Nyt jos YouTubesta katot pätkiä, niin siellä usein puhutaan tuosta boot-modesta. Se on vanhentunutta tietoa osittain. Tässä ihan hiljattain lähivuosina on tullut tässä ohjelmassa nimenomaan edistystä niin paljon, että tätä boot-modea ei tarvita aina. Eli se boot-mode on semmonen, mitä sä videolta näet, kun tää boksi avataan ja maadotetaan yksi pinni sieltä ja laitetaan sille virtaa, että saadaan se semmoiseen boot-modeen ja sillä tavalla pystytään flashäämään sinne jotain sellaista asiaa, mitä muuten sinne ei saataisi. Niin tämä kykenee tekemään muun muassa tuon ajoneiston poisto voidaan tehdä ilman, että me tarvii tätä purkkia avata ja laittaa siihen boot-modeen. Eli täällä sanotaankin, että 99% asioista voidaan tehdä ilman tuota boot-modea nykyään. Eli jos katsot 5 vuotta vanhaa tube-videoa tästä flashäämisestä, niin se on vanhentunutta tietoa. Okei, sitten vaan mennään tuolta ja ladataan tää flasheri. No tässä välissä varmaan on tullut mieleen, että uskaltaako tänne mennä sorkkimaan ja tekemään jotain muutoksia, että entä jos mun auto ei sitten vaikka käynnisty enää ja miten mä voin palauttaa kaiken ennalleen. Niin nyt me lähdetäänkin nimenomaan siitä, että me ladataan tällä flasherilla se sun olemassa oleva softa sieltä sisältä ulos ja tallennetaan se varmaan paikkaan, eikä editoida sitä, jolloin sä voit milloin tahansa palauttaa sen vanhan sinne ja taas auto toimii. Tän näköinen on se flasherityökalu. Eli nyt me ollaan laitettu OBD-pistoke kiinni. Eli kutosissahan se on tuossa kojelaudan alla luukun takana. Meillä on USB laitettu tietokoneeseen kiinni, virta päällä. Sen jälkeen käynnistetään se flasheri ja kun tuolla palaa vihreä valo ja se tunnistaa sen sun ekun eli MS43, niin se kertoo sen, että kaikki on ok. Tässä kohtaa nyt me tehdään tää full read, jolloin me saadaan sieltä sun ekulta talteen se siellä olemassa oleva softa. Eli painetaan siitä. Tässä menee aikaa muistaakseni joitain minuutteja.
Kun se on valmis, niin tuohon tulee tuollainen save-binäri. Tallenna se tietokoneelle johonkin turvalliseen paikkaan ja lähetä vaikka omaan sähköpostiis varmaan talteen. Se on joku 512 kilobittiä, joten se sinne kyllä sopii. Eli se on nyt se sun faili, joka sun purkista alun perin tuli ulos ja sillä sä pystyt aina kaiken pelastamaan, mikäli asiat menis pieleen. Jos ihmettelet, mitä se full read ja partial read tässä tarkoittaa, eli luetaanko kokonaan vai osittain tuo juttu, siihen löytyy ihan hyvä selitys sieltä ms4x.net-sivulta, mutta lyhykäisyydessä se tarkoittaa sitä, että me ensin luetaan ja kirjoitetaan sinne se koko softa, ja sen jälkeen, kun me halutaan lähteä viemään sinne vaikka jotakin suutin arvoja tai karttoja, niin me tarvitaan enää sitä osittaista dataa, eikä ole mitään tarvetta kirjoittaa aina kokonaan uudelleen sitä koko juttua, niin silloin pärjätään sillä partial readillä, mutta tässä vaiheessa mennään tuolla full read ja full write. Nyt meillä on siis se alkuperäinen softa tallennettu sieltä purkista ja se on varmassa tallessa, niin lähdetään katsomaan ja etsimään sitä, mitä me sinne lähdetään laittaa tilalle. Eli täältä ms4x.net-sivulta mennään tänne firmware files. Sieltä aukeaa tämmönen sivu, eli tässä mennään Siemens MS42. Muistetaan, tämä meidän on MS43, eli ei se on vanhempi versio. MS43 kautta saadaan kaikki nämä eri moottorityypit, mitä täällä on. Ja meillä on toi M54B30 ja LHD tarkoittaa vasemmanpuoleista ohjausta ja EU-säädöt. Sieltä löytyy USAankin jotkut. Eli toi faili, mitä ton takaa löytyy, se ladataan. Seuraavaksi tässä flasherissa avaat tää valikko ja täältä vasemmalta Write to ECU ja tästä valitset sen sun juuri lataamas binääritiedoston. Sen jälkeen vaan painetaan full write ja annetaan mennä. Taas menee muutama minuutti, jonka jälkeen tämä ohjelma muistuttaa tärkeästä stepistä, eli 10 sekunniksi paat virran pois autosta päältä ja sen jälkeen takaisin päälle. Sä kuulet sen 10 sekunnin jälkeen jonkun naksahduksenkin tosta, joku rele siellä sammuu ja silloin sä tiedät, että voit laittaa sen virran takas päälle. Mä en lähde sitä nyt tekemään, koska mä saan sen toimimaan ja en halua kirjoittaa enää uudelleen tuohon samaan. Eli tässä vaiheessa kun ollaan valmiita, niin otetaan vielä kerran tuo read from ECU. Ja sä voit ottaa siitä vaan tuo partial readin, jos aiot jotain pieniä säätöjä siihen tehdä. Mun tapauksessa mä otin sen koko full readin vielä takaisin sen failin sieltä, jotta mä voin editoida tämmöisiä periaatteellisia muutoksia tehdä siihen, kuten ajoneiston poisto. Eli nyt me luetaan se kerran takaisin, tallennetaan se jonnekin uuteen kansioon ja lähdetään editoimaan sitä. No nyt tässä vaiheessa tämä auto pitäisi olla jo täysin toimiva. Me ollaan siis ajettu tämä uusi softa sisään. Mikäli me on tehty se tällä meidän flasherilla, mistä mä mainitsin. Mutta jos on tehty jollain toisella flasherilla, niin kannattaa tutustua täällä ms4x.net-sivustolla näihin checksumeihin. Eli ne täytyy korjata ennen kuin se toimii. Nämä checksumit on sellaisia, että tämä purkki tekee näitä tämmöisiä tarkistuksia, ettei mikään ole korruptoitunut siellä. Ja ne pitää disabloida tässä, mutta tämä meidän käyttämä flasheri osaa jo kaiken tehdä siihen liittyen niihin checksumeihin, eli me voidaan ne unohtaa tästä kokonaan. Semmoinen vielä, että on erittäin tärkeää, että me ladataan sinne tietty versio tuosta ohjelmasta sisään ja samalla myös sitten käytetään sen saman versioon liittyviä muutoksia. Eli tässä me laitettiin tällainen versio sisään kuin MS43069. Niitä on 6656 päätteisiä versioita olemassa, mutta tämä on se viimeisin ja tällä mä sain sen toimimaan. Niillä vanhemmillakin se varmasti toimii, mutta tässä on yksi merkittävä etu.
Mä kerron niistä hyödyistä ihan kohta, mutta tässä kohtaa siis vielä, eli meillä on tuo MS43 ja tässä on nämä eri softaversiot. Joku näistä softista löytyy siis valmiina tästä sun purkista. On tärkeää tietää mikä se on. Sitä ei voi lukea tästä päältä mitenkään, vaan siihen tarvitaan ne flässäystyökalut, että me päästään kiinni mikä softaversio siellä on. Näitä ei pidä sillä tavalla sekoittaa, että jos sä laitat ja käytät vaikka tätä versiota, niin sä et voi sinne ladata sen jälkeen jostain muusta softaversiosta vaikka jotain polttoaineen syöttökarttoja. Niin se ei toimi, mutta se toimii kyllä niin, että jos sulla on tämä softa käytössä, tämä versio, sä voit laittaa ja vaihtaa sen tohon versioon tekemällä sen full write jutun, minkä mä tuossa aiemmin tein. Eli kirjoittamalla kokonaan uudelleen. No nyt meillä on tässä vaiheessa selvää siis, miten tätä tietoa siirretään tämän purkin ja tietokoneen välillä. Nyt me ollaan luettu sieltä purkista se data tänne meidän tietokoneelle ja meidän pitäisi päästä sitä sitten editoimaan ja tekemään niitä säätöjä, mitä me halutaan. Se on mahdollista tehdä, jos on vähän ATK-seppä, niin ihan sitä binääritiedostoa suoraan editoimalla. Siihen löytyy ihan varmasti ohjeita netistä, miten sellaista tehdään, eikä välttämättä se edes ole niin vaikeeta. Mutta asia on tehty paljon helpommaksikin täällä, eli täältä löytyy softat, mikä tekee sen kaiken visuaaliseksi, ja mä näytän kohta, mistä se löytyy. No tämä MS4X-sivusto on vähän sekava, ja siellä ei kaikki löydy niin johdonmukaisesti. Mä tiesin etukäteen, että tämmönen Tuner Pro-niminen ohjelma on ilmainen, ja sillä voi niitä editoida, ja se tekee sen kaiken visuaaliseksi. No tästä sivulta, kun yrittää katsoa, niin tää Tuner Pro DS2, tämä itse asiassa onkin joku maksullinen ja niin kuin tuossa sanotaan otsikossakin, se liittyy johonkin datalokkaukseen. Me ei sitä haluta, vaan me halutaan se softa, millä me saadaan muutettua niitä arvoja pelkästään, eli se ilmainen versio. Ja se löytyy täältä, ainakin tällä hetkellä 2022 tammikuussa, niin se löytyy tämmöisestä kuin First Steps and Requirements. Ja siinä kun mennään alaspäin, ensin löytyy tuossa ne flässäystyökalut ja tuossa lukee Tuning Software, sieltä Tuner Pro. Ladataan se ja asennetaan koneelle. No niin, sen softan käyttöliittymä näyttää tältä. Me aloitetaan täältä vasemmalta avaamalla se .bin-tiedosto, jonka sä olet lukenut sieltä sun purkista nyt viimeksi. Eli Open Bin, toi, avaa. Se on nyt tällä hetkellä auki, vaikka ei tässä mitään selkeää näykään, mutta se tuolta ylhäältä lukee, että sulla on se siinä avoinna. Nyt seuraavaksi meidän täytyy tähän ladata vielä yksi asia. Toi Tuner Pro Softa on siis sellainen ohjelma, jolla pystytään editoimaan monien muidenkin autojen koodia. Me tarvitaan tälle Bemarille ja suoraan tälle meidän purkille ja sille ohjelmalle sopivat määrittelyfailit. Ja ne löytyy tuolta, Definition Files. No täältä löytyy sitten Tuner Pro. Täällä on myös toisiin purkkeihin näitä softia, mutta täältä nyt mä olen tarkkaan katsoa, mikä me täältä otetaan. Eli meillä oli tämä 6.9 softaversio, jossa käytät jotain vanhempaa, niin ota se sitten. Ja tässä on tämä koko full paketti ja myös paketti sille, jos olet lukenut sen partial readillä, eli olet jotain säätöarvoja vaan korjaamassa. Me voitaisiin siis ladata toi. Nyt tulee se toinen vaihtoehto, mistä meillä oli hyötyä tästä 6.9 softaversiosta. Eli me mennäänkin tämmöiseen Tuner Pro Community Patch List. Sieltä aukeaa tällainen sivu ja tämä porukka on tehnyt juuri tälle 6.9 softaversiolle tämmöisen vielä visuaalisemman ja kivemman tavan editoida niitä faileja tämmöisenä patcheina. Eli ladataankin tämä. Tämä toimii siis vaan siinä 6.9 versiossa. Ja nyt se määrittelyfaili on tämmöinen .xdf-päätteinen. Tästä mun tapauksessa mä lataisin tämän. Sä voit aivan hyvin mennä sillä definition-faililla tuolla. Sitäkin mä kokeilin. Se on vähän vaikeampi selkoinen, mitä siinä tehdään. Tämä on ihan täysin for dummies. Tämä on todella helpon oloinen. Eli avataan se.
Nyt se XDF on ladattu, niin mennään takaisin tähän Tuner Prohun ja täältä vasemmalta mennään hakemaan toi XDF, Select XDF. Otetaan tää patch list, jolloin me saadaan nyt, meillä on pohjalla se meidän oma bin.bin-tiedosto, jossa on ne kaikki arvot, ja sen jälkeen meillä on tämä määrittely XDF, joka kertoo ja ikään kuin listaa tähän jo valmiiksi sieltä binitiedostosta kaikki tämmöiseen kivaan järjestykseen. Ja muun muassa se, mitä mä tässä tein toistaiseksi pelkästään, niin mä otin tämän Immobilizer Bypass, eli mä halusin ajoneiston poistaa. Tuosta tuplaklikataan, saadaan tällainen ruutu tuohon viereen. Ja siitä vaan nappulaa painamalla, kun sä painat patchia, niin se muuttaa sinne binitiedostoon ne ykköset ja nollat kohilleen niin, että auto ei enää käytä tätä ajoneistoa. Täältä löytyy ihan hirvittävä määrä kaikkea muutakin, mitä sä voit tehdä. Säätää, nostaa muun muassa auton maksiminopeus. Täällä on joku semmoinenkin rajoitus. Sä voit nostaa kierrokseen rajoitinta. Sä voit jopa tehdä näillä ohjelmilla sellaiset säädöt, että sä saat tästä autosta pakoputkesta vähän paukkumaan ja jopa lieskaakin lyömään ja tyhjäkäynnin sellaiseksi, että se kuulostaa siltä, että siinä on jotkut viritysnokka-akselit, eli vähän semmoinen epätasainen käynti. Sä voit tehdä kaikkea tällaista hienoa ja kivaa. Mä oon ehkä siihen 20 vuotta liian vanha, joten siihen mä en lähde. Mutta kaikkea hyödyllistäkin, jos sä oot nyt turbottamassa jotakin, niin sä löydät täältä ihan kaikki tosi hienosti visuaalisessa muodossa. Tältä MS4X-sivustolta sä pystyt jopa saamaan eri suutin valmistajille ja suutin tyypeille valmiita karttoja, jotka sä vaan voit ajaa sisään ja lähteä siltä pohjalta niitä säätämään. Eli tää on tehty todella helpoksi. Nyt mä en vielä tutustunut tähän meidän XDF ja määrittelyihin tarkemmin. Se voi olla, että nämä patchit on pelkästään, tässä on lista tällaisia korjauksia, tyypillisiä korjauksia, mitä tehdään näille MS43, mutta me voidaan aivan hyvin vilkaista, miltä näyttää se toinen XDF. Joo, eli se näyttää tältä. Täällä on sitten ihan kaikki, mitä toi sisältää, ja muun muassa toi EVS Delete, jos oltaisiin tätä kautta tehty, niin tosta saadaan se tähän ikkunaan, ja tänne pitäisi sitten osata laittaa joku, siinä on nyt 5, ja mikähän numero siihen nyt pitäisi laittaa sitten, että se tulkitsee sen poistetuksi. En ole siihen perehtynyt sen enempää, koska mä sain tehtyä tähän mennessä tarvittavat asiat jo siellä toisella puolella. No palataan vielä tähän tähän Community Patch listiin. Eli mä tein tämän Immobilizer Bypassin ja eka kerralla mä myös, kun mä luin niistä checksumeista, että ne täytyy saada siis disabloitua, mä tein myös tämän. Se oli tässä vaiheessa virhe, että tässä kohtaa sitä ei kannata tehdä, mikäli sä käytät sitä samaa flasheria kuin minä. Se nimittäin tekee sen jo automatic, joten tätä ei saa nyt tässä kohtaa käyttää. Mä kokeilin sitä, auto pyöritti moottoria, mutta ei käynnistynyt. Sen jälkeen mä flashasin kaiken alusta alkaen uusiksi ja laitoin pelkästään tämän Immobilizer Bypassin ja auto lähti käyntiin. No nyt me on siis kaikki hommat tehty, mitä me tässä vaiheessa halutaan. Sitten vaan file, save bin as ja tallennat sen eri paikkaan, josta sä muistat ja löydät sen sitten. No nyt sulla on se oma bini-tiedosto tallessa, sä tiedät missä se on. Avataan flasheri taas. Tuosta vasemmalta voi katsoa mikä tuossa on päällä. Eli mennään tuohon Write to ECU. Täältä valitaan se bini, minkä sä tiedät. Siinä se on. Sen jälkeen painetaan Full Write. Mä en sitä tässä paina, koska mä oon jo sen sinne ladannut. Ja sen jälkeen ohjelma jonkin ajan päästä neuvoo sua laittamaan virrat kiinni 10 sekunniksi ja laittaa taas takaisin päälle. Ja sen jälkeen kaikki pitäisi olla kunnossa. Sitten vaan kokeilemaan. Toivottavasti tästä videosta oli jotain hyötyä. Ainakin itselle suurin taistelu tuossa oli saada ensin selville nuo lähtökohdat ja se iso kuva selville, millä ohjelmalla käydään sitä keskustelua ton purkin kanssa.
millä sitä varsinaista sisällä olevaa tiedostoa editoidaan, mitä sinne pitäisi tehdä. Se kaikki tieto kyllä löytyy sieltä sivulta, mutta se sivusto jotenkin olettaa, että sulla on joku käsitys ja ATK-sepän taidot siinä. Eli opettelemalla se ja lukemalla se kyllä jotenkuten sieltä löytyy. Se tieto on vähän pirstaleisena siellä ja todennäköisesti tulee muuttumaan. Eli tämä on niin kuin tämänhetkinen tieto, miten se tuossa onnistuu. Tosiaan vanhentunutta tietoa löytyy paljon netistä, joissakin neuvotaan muun muassa tekemään se boot-mode, eli oikosulkemaan yksi pinni sieltä piirikortista ja maadottamaan se niin, että saadaan se siihen boot-modeen. Sitä tässä tapauksessa ei tarvinnut tehdä, enkä usko, että mun tarvii sitä missään välissä tehdäkään. Se liittyy semmoiseen, että jos sä haluat parittaa jonkun vanhan boksin vaikka sun ajoneistolaitteiden kanssa, eli sä haluat pitää ne toiminnassa, mä oon ymmärtänyt, että silloin se täytyy tehdä se boot mode juttu, mutta tässä ei, koska me poistettiin vaan se. No tässä oli aineistoa yhteen videoon nyt tarpeeksi, morjens!